Rontti, lähetään. Miks et sä tee sitä kakkaa nyt, kun paleltaa? Ollaan vittu 2 minuuttia oltu tässä ulkona. Tule. Hei, nyt lähetti. Noniin, mennään lämpimään. Täällä on 23 pakkasta ja Rontti on sitä mieltä vittu, että paleltaa tassulle. Noniin, me sinne me. Ei tästä tuu vittu mitään, saatana, tällaisista pakkasista. Perkele. Käy siihen maahan, käy. 4 minuuttia oltiin ulkona, 5 minuuttia. Että ehkä me ei sitten enempää olla. Koitetaan tehdä se paska sitten taas jossain kohtaa. Oliko vähän kylmä, oliko? Ainakin tassuja palelti. Minkähän takia sitä muuten paleltaa noita tassuja, saatana? Niin, no ei siellä oo vittu mitään sen kuvempaa karvaa. Että enpä mä nyt sitten niitä karvoja sieltä varpaiden välistä nyt lähde ainakaan talvella leikkelemään. Joku oli sitä mieltä, että pitäisi leikellä ne tassuista helvettiin, mutta ei ne kyllä tällaisilla pakkasilla vittu, sillä olisi vielä kylmempi mun mielestä. Tuleeks jatket? Heitto. Nyt lähdettiin hakemaan Mersuun uutta osaa. Tarvitsemme vittu vähän paras ajaa varmasti, saatana. Ei mä sitä sano, että kyllähän tää merkki hyvä on tämäkin, ettei se siitä kiinni, mutta kai se Mersu olisi vähän laadukkaampaa ajoa. Eikä sitä työttömänä oikein muulla voi ajellakaan kuin Mersulla, että eläkeläisen nyt kuuluu ajaa Mersulla. Se on vähän niin kuin vanha maajussien perinne, että isomahaset ja saatana henkseli ukot, niin Mersullahan ne ajelee. Ja nimenomaan 123 koppasellahan ne veivaa menee. Ja farmarihan se olla pitää, kun ollaan kuitenkin melkein keskustalaisia, saatana. Ja juu, ja löpöllähän pitää tietenkin ajaa. Niinhän ne kaikki maalaisjuntit ajaa. Löpöllähän ne vetää. Sehän on halvempaa, saatana. No joo. Katsotaan nyt, jos sen saisi joskus ajoa. Mutta mä haluaisin ajaa, hei kuulkaas ihmiset, saatana, tän vittu 500 000 tonne mittariin. Et miten se käytännössä onnistuu, sitä en tiedä. Se pitäisi tutkia. Olisiko meillä mahdollisuus, en mä tiedä mikä se lisäotti on, mutta päästäisiin kuvaamaan ainakin vittu 500 000 kilometriä ajettu tällä vehkeellä, niin olisihan sekin oma kiva meriitti. Kyllä täällä semmonen raikas keli on. Vai mitä, Rontti? Onko raikas keli? Raikasta on. Mennään tänne ja sitä rataa. Oho. Männäänpä taas.